Siihen on enää kuukausi. Kuukausi siihen, kun pakkaan kaiken ja lähden. Sijaisuus loppuu, Kotka jää taakse ja allekirjoittanut hyppää lentokoneeseen ja lähtee valloittamaan maailmaa. Kaikki omaisuus pakataan tai myydään ja ainoastaan yksi repullinen tavara lähtee mun kanssa maailmaa kiertämään. Ja tätä mä oon suunnitellut tämän vuoden ajan ja fiilistellyt lähes joka viikko jollain tavalla. Suunnitellut reissuja, kattonut määränpäitä, varailu hotelleja, lentoja, hostelleja. Ja kohta se on käsillä. Kuukausi enää ja taas kääntyy uusi sivu tässä elämässä. Koen, että tässä ja nyt on oikea aika tehdä tämä askel ja lähteä. Nimittäin tämän vuoden loppuun mennessä mulla ei ole Suomessa enää käytännössä yhtään mitään. Ei ole pysyviä töitä, jotka pitäisi mut täällä. Ei ole asuntovelkaa. Ei ole parisuhdetta, jota pitäisi haalia. Mä oon täysin vapaa menemään ja aion tehdä sen. Reissun suunnittelu alkoi jo viime keväänä. Ajatus siitä, että haluaisin lähteä pidemmälle reissulle. Milloin se olisi, minne se olisi ja miten se toteuttaa. Ja tässä vuoden mittaan ajatus on selkiytynyt ja syksyn ajan on keräillyt erinäköisiä tarvikkeita, ajatuksia, varauksia tätä reissua varten. Esimerkiksi olen hankkinut käytännössä kaiken reppureissaamista varten, koska viime tammikuu meni kyllä reppureissuun, mutta ne tavarat, mitä mulla siellä oli muun muassa rinkka, niin ei ollut kovin hyviä. Mutta nyt, koska edessä on pidempi reissu, niin kunnon rinkka on hankittu esimerkiksi. Ja paljon muuta pientä, millä tullaan selviämään tuolla hurjassa, suuressa maailmassa. Tällä videolla en vielä kerro, että missä määränpäät sijaitsee. Se selviää aivan varmasti tulevaisuudessa. Laita kanava tilaukseen, tästä seikkailusta tulee aivan mahtava. Se voin paljastaa, että tämä reissu tulee kestämään vähintään 4 kuukautta. Huom, vähintään. Mulla ei ole varattu paluulippua. Eli nyt mennään täysin fiilispohjalta. Ja jos kotiikävä tulee, niin sit tulee vähän aikaisemmin pois, mutta vähintään 4 kuukautta on tarkoitus olla tuolla reissussa etsimässä itseään ja kokemassa maailmaa, näkemässä uusia asioita ja oppimassa lisää. Tähän mennessä 5 lentoa on varattu ja ne ei todellakaan tule olemaan viimeiset, mutta koska tämä reissu tulee olemaan sellainen go with the flow, nauti elämästä, etsi itseäsi reissu, niin tätä ei ole suunniteltu loppuun asti. Ja se on ihan tarkoituksenmukaista, koska reissuilla on oppinut sen, että jos on liian aikataulutettu kalenteri, niin se lisää vaan sellaista stressiä ja sä menetät käytännössä sen fiiliksen, mitä sä oot oikeesti lähtenyt sieltä hakemaan. Sinne ei mennä viettämään mitään normaalia arkea, että kaikki pitäisi suunnitella tälleen, vaan sä meet etsimään uusia kokemuksia. Jos joku mahdollisuus tulee eteensä, tartut siihen ja nautit siitä ja muistat sen koko loppuelämässä ja otat siihen just sen ajan, mitä se mahdollisuus vaatii. Tietyissä maissa tullaan olemaan kauan, joten kiire ei ole. Totta kai jotkut maat pitää mennä vähän nopeammin läpi ja varmasti jää hyvin paljon nähtävää vielä sinne, mutta aina voi lähteä uudemmalle reissulle. Tää on vähän sellainen enemmän kiertoajelutyyppinen reissu, missä tutustutaan erinäköisiin kulttuureihin, maihin ja haetaan sieltä ehkä semmosia paikkoja, minne joskus tulevaisuudessa haluaisi mennä myöhemminkin. Määränpäät
maat, kaikki selviää myöhemmin. Sen voin jo tässä paljastaa, että budjetti ei kestä maailmanympärysmatkaa, enkä todennäköisesti tuu tällä reissulla vielä kuuhun pääsemään. Ne tapahtuu sitten joskus myöhemmin, toivottavasti. Mä oon niin älyttömän fiiliksissä tästä matkasta. Siis kaikki mikä tähän matkaan liittyy, niin nostaa vaan sitä matkakuumetta entisestään. Mä tiedän, että tuun kaipaamaan tiettyjä asioita Suomessa. Ja tiedän myös sen, että tää on jossain määrin huono ratkaisu lähteä pidemmälle reppureissulle silleen, että mulla ei oo mitään käytännössä mihin mä palaan sitten, kun mä tuun sieltä. Jos mä tuun sieltä. Mulla ei tule välttämättä semmoista hirveetä kaipuuta kotiin, kun mulla ei ole asuntoa täällä. Mulla ei ole omia tavaroita odottamassa täällä missään järkevässä paikassa. Joten tässä on kääntöpuolensakin, mutta nyt on aika mennä. Ja aion todellakin nauttia siitä reissusta. Ja toivotaan, että kaikki menee hyvin. Reissufiilis on korkealla, ainoastaan ensiapupakkaus puuttuu ja muutamaan maahan viisumit. Kaikki muu pitäisi olla kunnossa, ai niin, ja muutama lääkepakkaus pitää hankkia ja rokote vielä. Mutta that's all, ollaan hyvin lähellä, kuukaus koitokseen ja matkan alkuun. Tässä vaiheessa vielä voitte arvailla mantereita, maita, kaupunkeja, aktiviteetteja ja lähdön päivämäärää, mutta mä tuun paljastamaan ne kaikki ennen lähtöä, koska mä tiedän, että siellä ruudun takana on paljon matkustajia, reissaajia ja mä haluan kuulla myös teiltä, jotka on mahdollisesti käynyt näissä kohteissa, mihin mä oon menossa, että mitä siellä voi tehdä, mitä siellä kannattaa tehdä, minne kannattaa mennä ja miten. Ehdottomasti haluan hyödyntää sitä, mutta se on seuraavan videon aihe.